Tän tiistain kysymys on, mitä vuokranantaja voi tehdä, kun vuokralaisen kumppani muutti asuntoon ilman vuokranantajan lupaa. Joka tiistai vastauksia asuntosijoittajia ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. tämä kysymys napsahti silmille, niin ensi ajatus oli, että tästähän nyt ei tarvi videota tehdä, että tämähän on ihan selvä asia. Kävin katsomassa vuokralaiset.fi, vuokranantajat.fi ja sijoitusovi.com sivustoilla ja joka paikasta Googlen lisäksi tuli vastaan samanlainen ohje. Tämä ohje, mikä tuli vastaan joka paikassa, oli sellainen, että kun vuokralainen romanttisella illallisella katsoo kumppanian silmiin ja esittää tälle kysymyksen, tulisitko alivuokralaisekseni. Eli kysymyksessä oli joko mun googlaustaajatien huonous, tai sitten tämä oli todella hyvä ja tarpeellinen kysymys, ja katsotaan, osaanko maalikkojuristina vastata siihen oikein, tai onko mun käyttämä toimintamalli oikea ja kaikkien pykälien mukainen ja toivotaan, että siellä sitten oikeat juristit tulee korjaamaan, mikäli näissä ohjeissa on jotain pahasti pielessä. Ennen kuin lähdetään käsittelemään vuokralaisen parisuhteen syventämisasioita vuokranantajan kannalta, kiitos tämän viikon sponsorille. Asuntopehtori tuottaa lisäarvoa asuntosijoittajille vuokrasuhteen hallinnoinnin ja vuokravälityksen avulla. Huolenpitopalvelussa asuntopehtori toimii asuntosijoittajan ammattimaisena kumppanina hoitaen kaiken koko vuokrasuhteen ajan. Vuokravälityspalvelussa asuntopehtori hoitaa kaiken vuokrasopimuksen tekemiseen asti 12 kuukauden vuokratakulla. Voit myös vapauttaa aikaasi ulkoistamalla pelkät vuokravalvonnan rutiinit asuntopehtorille. Lisätietoa palveluista, vuokratakuista ja hinnoista asuntopehtori.fi. Mun toimintamallissa ensimmäinen toimenpide, minkä vuokranantaja voi tehdä tällaisen tilanteen yhteydessä, on onnitella vuokralaista. Vuokralaisen seurustelukumppanilla on oikeus muuttaa vuokranantajalta lupaa kysymättä vuokralaisen kotiin asumaan. Ilman, että vuokralaisen vuokrasopimusta tarvitsee muuttaa, tai että puolison muutosta tarvitsee laatia sopimusta. Toinen vuokranantajan tehtävä on informoida, eli tuoreiden avopuolisoiden välille ei synny alivuokrasuhdetta. Se menee varmaan jotenkin niin, että jos muutetaan yhteen ja eletään yhdessä taloudessa, avioliiton olosissa, olosuhteissa tai sitä muistuttavilla tavoilla, mutta ei olla naimisissa, niin silloin ollaan avoliitossa. Avoliitto ei siis edellytä vuokrasuhdetta avoparin välillä, eli tämä mun romanttinen hämärä kuvaus videon alussa oli juridisesti harhajohtava. Eli avopuoliso voi muuttaa puolisonsa vuokra-asuntoon, vuokrakotiin ilman, että siitä täytyy laatia vuokrasopimusta. Itse yllätyin, kun lähdin tätä asiaa perkaamaan, että ei heti normaaliin googlaustapaan löytynyt kymmentä selvää samansuuntaista ohjetta, vaan kaikki ohjeet oli näitä kimppakämppäohjeita ja alivuokrausohjeita ja luulis että näitä ohjeita on jossain olemassa ja löytyy, kun varmaan aika tyypillistä on, että seurustelusuhteen edetessä seuraavalle tasolle, niin jossain vaiheessa Toinen puolisko muuttaa sen toisen puoliskon vuokrakotiin. Kolmas asia, minkä vuokranantaja voi tehdä, niin se voi tarvittaessa tehdä uuden vuokrasopimuksen. Eli tämä tuore avopari voi halutessaan tehdä yhteisen vuokrasopimuksen tämän vuokranantajan kanssa. Vuokranantajan kannalta tähän ei ole tarvetta, mutta mikäli vuokralaiset haluaa tehdä, uuden yhteisen vuokrasopimuksen, niin se ainakin konkretisoi sitä avopuolisoiden yhteistä vastuuta siitä vuokran maksusta ja asunnon, asunnosta huolta pitämisestä, eli yhteisestä vastuusta, ja myös sitten siinä vuokrasuhteen päättyessä niin nämä irtisanomiskuviot pitää tehdä yhdessä. Neljäs asia, mitä vuokranantajan tulisi tehdä, niin on neuvoa vesimaksuista, saunamaksuista, muuttoilmoituksen tekemisestä myös huoltoyhtiölle tai taloyhtiölle huoltoyhtiön kautta sekä muistuttaa mahdollisista Kela-tukivaikutuksista. Kun eletään seurusteluvaihetta ja molemmat asuu omissa asunnoissaan eri osoitteissa, niin mikäli ollaan tilanteessa, että molemmilla on jo omat kodit, niin silloin molemmat maksaa yhtä vesimaksua näissä omissa kodeissa. Kun se seurustelusuhde syvenee, niin saatetaan useampanakin aamuna kuukaudessa herätä samasta sängystä. On ohjeistanut vuokralaisille, että siinä vaiheessa, kun yli puolet kuukauden aamuista herätään yhdessä osoitteessa, niin silloin alkaisi oleen hyvä paikka viimeistään maksaa kahta vesimaksua. Ja tällä tavalla voidaan välttää myös se, että ei tule naapureilta turhaa jupinaa. Sitten kun muutetaan avoliittoon, niin muutetaan ne kirjat siihen yhteen osoitteeseen ja tehdään muuttoilmoitus maistraattiin. Samassa yhteydessä tehdään se ilmoitus sinne taloyhtiölle, huoltoyhtiölle, saadaan nimi siihen oveen. Ja jos sattuu avain hukkumaan tai unohtumaan, niin tämän avopuolison, uuden avopuolisonkin tiedot on siellä huoltoyhtiöllä ja huoltoyhtiö päästää sisälle. Kelalla on varmaan jotain kymmenkunta etuutta, mihin avoliitto voi vaikuttaa. Vuokranantajana mä en ole perillä näistä etuuksista enkä osaa niistä neuvoa, mutta muistutan vuokralaisille, että mikäli on joitain kelan etuuksia saamassa, niin silloin kannattaa avoliittoon mentäessä niin me olla yhteydessä kelaan ja informoida siitä, ettei sitten tuu takakäteen maksuvaateita, takaisinperintävaateita liian suurista jo maksetuista tukisummista. Oman kokemuksen mukaan pääsääntöisesti. Vuokralainen ilmoittaa aina etukäteen tai kysyy etukäteen, että miten tulisi toimia, kun kumppani olisi mahdollisesti muuttamassa yhteen samaan asuntoon. Silloin on hyvä käydä nämä keskustelut ja onnittelut ja antaa nämä neuvot ja muistutukset jo etukäteen. Silloin kun vuokralainen uskaltaa vuokranantajan olla etukäteen yhteydessä ja näistä asioista kysyä, niin se on taas yksi vinkki tai viesti siitä, että on onnistunut luomaan sellaisen luottamuksellisen yhteyden siihen vuokralaiseen, mikä on aina sellaisen hyvän vuokrasuhteen edellytys. Onnea kaikille tuoreille avopareille. Morjesta.